Vantaa 01700. On oma kotikullan kallis, joku nisti huus, näytä mulle sun pallis. Ihmiset huolten sua piikittää täyteen fentaa, et nää enää mitään. Pikkupojat kaupittelee huumeita aseella uuhaten. Huomisesta muuta muista kuin rynnäkkö känniä vetämisen. Muuta kamapäissä sapua, tarvit rahaa, mut hivyn sale sait et halunnut mitään pahaa. Jumala sulle selkänsä kääntää, kun piikkiä yrität suonees vääntää. Pirja Amfee, LSD ja hasakama, joka tekee sulle aivan vitu pahaa. Vantaa oma kotikullan kallis, mut nyt mä sanon viimeisen kerran painu vittuun. Vantaalta löydät vielä liittes joku päivä Lohjalta. Hyvä 18-vuotias poika lähde, ennen kuin on liian myöhäistä. Kohta kuulla kallas 100 lähtös tulee ole työläs. Se vyöhykkeen paskasin asema sua tänne vaati. Sieltä 5 minuutissa 3 eri tauti saatiin. Maksa lippus bussis 431, jos ei oo rahaa juokset karkuun joudut pidätetty. Retusta löyty kotitekonen ponnis sua luulti terroristiks. Nyt katso mua silmiin, pidä kisu ristis. Mut turha luulo, et Jumala vastais sun huutoon, kun oot kussu elämäs tohon kuntoon. Uuden vuoden aatto salee viimeiseksi jää, jos kivistös päin kulje. Et sä mitään tuu näkemään, on hiljaa, älä rottaile tai kerro mitä kuulet ja näet. Jos possut mä näen, alkaa tippuilla pää. Tippuilu vuosien ajan 100 kertaa, mut älä ala tätä paskaa Kouvolaks vertaa. Äiti soitti mutsille, kysymys poika menee. Sanoin en vittu tiedä, lähin nopee menee. Itses voi tuntea olos turvalliseksi, mut maailman kirjoista ostoskeskus tunnetaan vaaralliseksi. Voit alkaa toisin väittämään, mut tuu paikallin todisteet aika nopeasti vähäisiksi jää. Vanhimpi ihmisiä täällä on 60-vuotiaat, kuolin syyksi todettiin yliannostukset. Varo mitä sanot tai teet, joku nurkan takkaan kuulee ja pistää ilmoituksen telee. Vasikoilla elinaika on lyhyt näillä kaduilla, mut silti pidempi kuin Siste palvelus yhteiskunnalle, painu vittuun, täältä älä tänne jää. Vantaa oma kotikullan kallis on, mut ei sua kukaan tänne kaipaamaan jää. Vantaa oma kotikullan kallis on, mut ei sua kukaan tänne kaipaamaan.